Moikka ja tervetuloa seuraamaan mun ja mun kavereitten 3 valtakunnan vaellusta. Me lähdettiin Rovaniemeltä ajamaan tänne Mallan luonnonpuistoon eli Kilpisjärvelle. Kun me päästiin tuohon Mallan parkkipaikalle, niin me syötiin vähän välipalaa ja katsottiin, että kaikki kamat on rinkassa ja kaikki tarvittavaa on mukana. Tänään oli ensimmäinen vaelluspäivä ja me lähdettiin kävelemään tuolta Mallan luonnonpuistosta kohti 3 valtakunnan rajapyykkiä siitä Ruotsin puolelle. Tämä oli mun kavereitten ensimmäisiä vaelluskertoja ja mun ensimmäinen kerta, kun mä olin Mallan luonnonpuistossa, joten tästä päivästä tulee varmasti tosi ihana. Me käveltiin tällaisen sillan yli, tässä alla meni tällainen ihana kirkasvetinen koski ja tässä näkyy vähän tätä Tunturijärvi-maisemaa. Heti alkuun tämä tunturin nousu kohta tuntui aika raskaalta. Tässä oli paljon sellaisia ylämäkiä ja alamäkiä, joten matkanteko oli aika hidasta tämän suhteen. Mutta heti kun päästiin tonne tunturiin, niin nämä maisemat muuttui tosi aavoiksi. Täältä näkyi tosi pitkälle ja täällä oli aika kova tuuli. Me pysähtiin tässä Korsulla syömässä välipalaa ja käytiin tuolla sisällä pyörähtämässä ja kirjoittaa nimet vieraskirjaa. Me vaihdettiin myös vähän vaatteita, koska täällä oli tosi tuulista täällä ylhäällä. Tämä reitti Suomen puolella Mallan luonnonpuistossa seurasi ihan sitä samaa polkua, joka vie tonne 3 valtakunnan rajapyykille. Ja tää oli siis kalottireittiä samoin kuin viime kesänä tehty haltin vaellus, mutta tää vaan kulki toiseen suuntaan, mikä oli tosi mielenkiintoista kyllä mun mielestä. Nämä Mallan maisemat tonne Norjan puolelle oli aivan upeat. Me nähtiin tuossa toi Barrasvuori, joka ajateltiin huiputtaa, jos olisi hyvä sää. Me saavuttiin tuohon 3 valtakunnan rajapyykille. Se oli tällainen keltainen pömpeli ja meidän oli tietysti pakko mennä sen ympäri. Siinä aika lähellä sitä me päätettiin, että me tehdään lounasta. Mä söin tällaista puolivalmistettua riisiä, soijarouhetta ja kuivattui vihanneksia. Tää oli mun mielestä tosi hyvää. Vaikka tämän riisin piti olla jotain sweet chili riisiä, niin tää ei ollut mun mielestä hirveän maukasta, joten mä maustoin tämän vielä sellaisilla nuudelipusseissa tulevien maustepussien kanssa. Lounaan jälkeen me lähdettiin kävelemään kalottireittiä pitkin Ruotsin puolelle kohti Peltsastugania. Täällä oli ihan tosi paljon hyttysiä aikaa, joten tästä ei meinannut tulla yhtään mitään tästä patikoinnista. Me kuitenkin päästiin tällaiselle kivalle aavalle tunturialueelle, jossa oli lähellä pieni puro, joten me päätettiin, että me jäädään tähän yöpymään. Mä pystytin mun teltan. Mulla on tällainen vanha haltin teltta. Tää malli on haltiluola 2, tai just sopivan kokoinen 2 hengelle tai 1 hengelle patikoidessa, joten tää on silleen ollut tosi hyvä, vaikka tää ei nyt mikään kovin kallis teltta ollutkaan. Mä tein siinä iltapalaksi iltapuurot ja nämä maisemat oli vaan aivan ihanat. Oikeesti mikä päivä. Me just sain pystytettyä mun teltan. Me ollaan kävelty tänään niin paljon. Me lähdettiin tyyliin Kilpisjärveltä vasta, olisiko kello ollut yli 2, että me lähdettiin vasta silloin. Ja me ollaan tyyliin siitä asti kävelty kello 12 saakka yöllä. Tää on niinku oikeesti ollut niin raskas päivä. Mun rinkka painoi 23 kiloa. Tänään mulla rohtui niin paljon huulet tossa tuulessa ja musta tuntuu, että ne myös ehkä palo vähän auringosta, vaikka mulla on tällaista huuliin laitettavaa aurinkorasvaa. Tällaista. Tää on SPF 30 vaan, niin musta tuntuu, että mä vähän paloin huulista. Mä kävin peseytymässä, mä kävin uimassa tollasessa purossa ja oli ihan sairaan kylmää vettä. Mä en kastellut kuitenkaan mun hiuksia, koska mä pesin ne eilen. Mutta mä ajattelin, että mä nukkuisin näissä leteissä ja sit letitän mun hiukset uudestaan aamulla. Ensin mä aion puhdistaa kaiken aurinkorasvan ja hyttysmyrkyn tällaisilla meikinpoistoliinoilla. Mua vähän harmittaa, että me päästiin lähteen mökiltä vasta joskus 7 aikaa, joten me oltiin Kilpisjärvellä vasta 2, mikä oli
vähän ikävää, koska tuntuu, että niinku puolet päivästä oli tuhlattu siihen ajomatkaa, että olisi ehkä pitänyt silleen jälkiviisaana nyt sanoa, mutta ehkä olisi pitänyt tehdä silleen, että ajaa tänne Kilpisjärvelle ja edellisen iltan ja sitten yöpyy just vaikka Mallassa tai jossain silleen, että on kävellyt vähän matkaa, että sitten seuraavan päivänä pääsee aloittaa ton vaelluksen heti. Musta on tosi kiva vaihtelu käydä välillä kavereiden kanssa. Mun poikaystävä ei nyt päässyt mukaan, kun sillä oli töitä. Nyt mä vaan laitan huulirasvaa ja sitten käyn nukkuu. Mä ostin tän Revolutionin huulirasvan Normalista. Ja tää on eläinkokeeton ja vegaaninen. Mutta joo, ei ole oikeastaan muuta tälle päivälle. Hyvää yötä! Huomenta, tänään lähdettiin kävelemään kohti Pältsän laaksoa ja mä aloitin aamulla tekemällä aamukahvin ja aamupuuroa. Tänä aamuna oli metsämansikka valkosuklaapuuroa. Mä tein tästä reseptivideon TikTokiin, niin sieltä voi käydä katsoa tarkemman reseptin mun retkipuuroihin. Tää metsämansikkapuuro on niin hyvää oikeesti. Siis tää on ehkä paras retkipuuro, mitä mä oon ikin tehnyt. Mitä ihmettä, miten mä en oo ikin tajunnut kuivattaa metsämansikoita aiemmin. Ei kyllä paremmin vois aamu lähteä käyntiin. Täällä on niin ihanat maisemat. Oikeesti mä en kestä. Tässä mä vaan puran mun telttaa. Tää oli oikeesti aika vaikea tässä tuulessa. Täällä jotenkin tuuli tosi paljon, että tää teltta meinasi karata, mutta onneksi ei käynyt mitään. Me myös täytettiin meidän pullot, koska vaikutti siltä, kun karttaa katsoi, ettei tässä lähellä ole oikein puroja. Me noustiin yli 1000 metriin, kun me noustiin tällaiselle tunturille ja me otettiin siellä päällä ryhmäkuvat, koska nuo maisemat oli aivan upeat. Me myös pidettiin pikku tauko ja päätettiin, että syödään lounasta. Mä söin lounaaksi tällaisia nuudeleita, missä oli hernistä ja kuivattuja vihanneksia. Nämä on kyllä tosi hyviä mun mielestä aina reissussa. Nämä on myös tosi helpot valmistaa, että sun täytyy vaan kiehauttaa vesi ja antaa hautuun, joten tää ei myöskään vie hirveästi kaasua. Tää oli aikamoista louhikkoa ja me noustiin uudestaan toisen tunturin yli. Me oltiin nyt vähän yli 1000 metrissä ja me nähtiin tää Pältsanin laakso ensimmäistä kertaa. Tää oli siis aivan mahtava tunne, kun me nähtiin toi laakso. Se näytti niin taianomaiselta ja kauniilta. Toi laakso oli niin vehreä ja siellä oli paljon kukkuloita ja hienoja muodostelmia. Näytti tosi erikoiselta. Mä en oo koskaan nähnyt mitään tollasta aiemmin. Me otettiin tässä myös vähän valokuvia, koska toi tausta näytti niin hienolta ja noi vuoret tuolla taustalla. Me kuitenkin lähdettiin kohta kävelemään tätä tunturia pitkin alas. Me ajateltiin, että me yövytään tuossa Pältsanin juurella, koska siitä pääsee tosi kätevästi lähteä päiväretkelle Pältsastuganille sekä Jäätikkölammelle, mihin me ajateltiin, että me mentäis. Me selvittiin tosta meidän itse tekemästä oikoreitistä, joten nyt
täytyy vielä kävellä siihen telttapaikalle ja laittaa teltat pystyyn. Jotta me päästiin tuohon yöpaikalle Peltsanin juurelle, meidän täytyy ylittää vielä kerran yksi joki. Tää oli onneksi tosi helppo kahlata yli, kun tää oli niin matala. Kun me saatiin teltat pystytettyä, me tehtiin päivällistä. Mä söin tällaista chili sin carne pastaa ja tää maistui niin hyvältä pitkän päivän jälkeen. Tää oli ihanan lämmintä ja vähän tulista. Huhhuh, mikä päivä. Me saavuttiin nyt tähän Peltsanin kupeeseen ja me yövytään tässä nyt seuraavat 2 yötä. Huomenna olisi tarkoitus mennä päiväretkelle siis Jäätikkölammelle ja Peltsafalletille. Tulisi yhteensä noin 20 kilometrin lenkki. Tänään tuli kyllä käveltyä tosi paljon. Me käveltiin parikymmentä kilometriä ja tää oli aika sellainen rankka, koska tässä oli tosi korkeita nousuja ja laskuja. Oli kyllä niin ihanat maisemat, mutta mua vähän harmittaa, että musta tuntuu, että aina kun ottaa jotain videoita tai kuvia, niin ne ei koskaan tavallaan näytä yhtä hyvältä siinä kuvassa kuin mitä ne oikeasti on. Tää laskeutuminen 1000 metristä tänne Peltsanin alla olevaan laaksoon niin oli jotain niin uskomatonta. Siis se näkyy, ei sitä voi edes sanoin kuvailla. Siis se oli ihan joku paratiisi. Kun tuolla laaksoissa on silleen, ei tuule ollenkaan ja on silleen vähän lämpimämpää ja ei ole niin karua maastoa, niin siellä on aika paljon noita hyttysiä. Niin mä yleensä silleen teen, että mä suihkutan offia vähän tähän käden päälle ja sitten silleen töpöttelen poskille ja otsalle ja leukaan, niin offia tarttuu sitten tietty tohon ihoon kiinni, ettei hyttyset syö, niin mä tykkään aina poistaa ne illalla, kun mä en tuossa purassa niin paljon naamaa oikein voi pessä millään puhdistusaineella, niin tää on toiminut tosi hyvin toistaiseksi. Siis mun huulet on niin rohtuneet, mä en kestä. Mä en edes muista milloin viimeksi nää olisi ollut näin rohtuneet. Tässä oli tää tokan päivän pätkä tätä reissuvlogia 3 valtakunnan vaellukselle. Tänään oli päiväretken aika. Me herättiin jo tosi aikaisin aamusta, jotta tänään saa kaiken irti tästä päivästä. Tänään oli tarkoituksena siis mennä Peltsafalletille, Peltsastuganille sekä myös Jäätikkölammelle, jos jää aikaa. Lenkkiä tästä yhteensä tulisi yli 20 kilsaa, joten sen takia täytyy lähteä aika aikaisin liikkeelle. Me lähdettiin nyt kävelemään tonne Peltsafalletille. Meidän teltat jäi tänne taakse. Mulla on tää mun päiväreppu mukaan. Tää on tällainen vyölaukku, johon mä kiinnitin sitten kaikkea, mitä mä saatan tarvita. Esimerkiksi vaikka just crocsit, jos tulee jotain joenylityksiä. Tässä pitäisi tulla yksi isompi joenylitys, niin mä otin myös nämä sauvat mukaan. Täällä on siis kyllä niin aivan upeat maisemat tässä. Niin kuin mun oikealla puolella on tää Peltsan. Ja siinä näkyy tän vuoren 2 huippua tosi hyvin. Ja mun takana on tää ihana joki. Tässä Peltsanissa on 2 tällaista huippua ja sitten siinä keskellä on tollanen vähän matalampi tällainen huippu. Me ensin ajateltiin, että jos sen olisi huiputtanut tänään, mutta päätettiin, että me käydään mieluummin tuolla Peltsafalletilla ja sitten ehkä jos ehtiin Jäätikkölammella. Oli muutenkin tarkoitus olla enemmän sellainen välipäivä, että pystyy vaan silleen katsella ympärilleen ja nautiskella tästä erämaasta, mutta tulee varmasti tosi kivaa. Me käveltiin tonne Peltsastuganille päin joen vartta pitkin. Tässä oli paljon tällaisia ihania putouskohtia, kuten nämä, mitkä näkyy tässä. Mä myös merkkasin nämä karttaa, jotka mä linkkaan mun Instagram-profiiliin, joten jos kiinnostaa tää tarkempi reitti, niin voi käydä sieltä kattoo. Mä myös täytin mun vesipullon. Tässä on tällainen filtteri, ettei tuu pöpöjä. Meillä oli tarkoitus, että täytyy myös ylittää tää joki jossain kohtaa, ja tää oli oikeasti aika haasteellista, koska sellaista sopivaa kohtaa ei oikein löytynyt, kun vesi oli tosi korkealla. Me katsottiin, että tässä takana olisi ollut ihan täydellinen tää joen ylityspaikka, ettei tarvii edes vaihtaa crocseja, mutta se onkin sellaiselle saarelle, joten me ei oikeastaan päästä tälle joen toiselle puolelle, mihin me halutaan mennä. Joten täytyy etsiä joku muu paikka.
mistä ylittää tää joki, mutta tää näyttää vielä tosi syvältä tästä, että tässä pitäisi melkein uida yli. Niin me yritetään nyt etsiä joku, missä pääsis pelkästään Crocseja vaihtamalla. Loppujen lopuksi me päätettiin mennä tästä kohtaa yli ja tää vesi oli vyötäröön asti, joten tää oli tosiaan aika tällainen rankka joen ylitys. Me käveltiin tätä törmää pitkin. Tää oli oikeasti aika jännän näköinen, koska tää hiekkatörmä oli varmaan parikymmentä metriä korkea ja tässä oli itse asiassa törmäpääskyyhdyskunta. Tästä törmältä ei ollut kuvaa vähän matkaa tuonne Pältsästuganin autiotuville ja tässä itse asiassa näkyy, missä seuraavat autiotuvat on Norjan ja Ruotsin puolella. Täällä oli itse asiassa tällainen lähde ja tää oli aika hauska, kun toi pohja oikein kupli. Me otettiin siitä vähän vettä mukaan ja lähdettiin tonne Pältsäfallet vesiputoukselle. Tässä oli tällainen merkattu polku, joka vei tänne vesiputouksille ja kattokaa kuin korkea tää oli. Mä en ole ikin vaelluksella nähnyt näin isoa vesiputousta. Tää oli oikeasti niin vaikuttava näky. Me oltiin tässä hetken ja mä halusin kävellä tänne juurelle katsoa, kun tänne oli kannettu tällainen pronssipatsas, joka oli jätetty tähän vesiputouksen juurelle. Sen jälkeen, kun me oltiin nähty toi vesiputous, me tehtiin lounasta, mä söin taas näitä nuudeleita. Tultiin just tuolta Pältsäfalletilta ja siis se oli aivan massiivisen iso. Kaikista noista videoista ja kuvista, mitä mä olin nähnyt niin kuin netistä tuosta vesiputouksesta, niin se vaikutti jotenkin sellaiselta aika pieneltä ja kapealta, mutta toi oli kyllä jotain ihan toista. Ajateltiin, että jos lounaan jälkeen on vielä jaksamista ja halutaan mennä, niin mennään tonne Jäätikkölammelle. Mun kengät kastui siinä joen ylityksessä pikkasen, niin mä kuivattelen niitä tässä parhaillaan ja ajateltiin, että pidetään ihan kunnon lounastauko ja sitten katsotaan, että paljon kello on, että onko aikaa lähteä vielä sinne Jäätikkölammelle. Kello on nyt 3:15, niin voi olla, että se on vähän siinä ja siinä. Tässä mun kengät kuivaa hienoissa maisemissa. Me pidettiin kunnon lounastauko ja juotiin päiväkahvit, jonka jälkeen me jatkettiin meidän matkaa kohti Jäätikkölampea. Tässä oli tällainen tosi hieno riippusilta, jonka yli me käveltiin. Tää vesi oli niin kirkasta ja tää Pältsän tuolla takana näytti niin kivalta. Taas jälleen kerran täällä oli ihan valtavasti hyttysiä, mutta joka tapauksessa me ruvettiin nousemaan nyt tätä rinnettä ylös noin 500 metriä, kunnes me nähtiin tää Jäätikköjärvi. Tää oli tosi hienon näköinen, mutta toi jäätikkö oli vähän sulannut jo, joten me päätettiin, että me noustaan vielä korkeammalle 2 korkeammalla sijaitsevalle jäätikölle. Tuolla ylhäällä oli sellainen jäätikkölampi, johon laskee sulamisvedet 2 eri jäätiköstä, joten me haluttiin käydä siellä. Samalla kun me kiivettiin tonne, niin tuolla oli tosi ihania vesiputouksia. Me kiivettiin, kunnes me nähtiin nämä molemmat jäätiköt, mutta sitten me ruvettiin katsoa kelloa ja kello oli jo yli 10, joten me päätettiin kääntyä takaisin. Me tultiin just tuolta Jäätikköjärveltä alas ja mä oon palannut ihan hirveän pahasti tänään. Siis mä en ajatellut, että tänään olisi paistanut aurinko, kun aamulla oli niin pilvistä. Olisi pitänyt tietysti varautua kaikkeen, niin vähän feilas tän takia. Mutta nähtiin Jäätikköjärvi ja käytiin myös siellä Pältsäfalletilla, joten ihan super onnistunut päivä. Nyt vaan täytyy enää mennä tonne leiriin takas. Tässä takastulomatkalla oli vielä 2 koskea, jotka piti ylittää, joka ei ollut niin kivaa enää sen takia, koska oltiin jo tosi väsyneitä tästä päivästä. Me käveltiin takas tuohon leiriin keskiyön auringossa, ja tää oli tosiaan yksi tämän matkan kohokohdista. Mun mielestä tää ilta-aurinko oli vaan niin kaunis. Mä söin päivän lisäksi tällaista puolivalmistettua riisiä soijarouheella ja vihanneksilla. Tää oli taas tosi hyvää mun mielestä. Sitten mä vaan tein iltatoimet ja kävin nukkumaan.
aika sateiselta näyttää tänä aamuna. Me ollaan tällä hetkellä täällä Paltsan juurella ja me ajateltiin, että me pidetään nyt välipäivä, koska täällä sataa aika paljon ja meidän kamat kastuisi tosi pahasti. Jos me nyt lähdetään, niin meidän aikatauluun sopii hyvin se, että me pidetään yksi välipäivä vielä, joten me tehdään se. Ja me ajateltiin, että huomenna sit lähdetään tosi aikaisin liikkeelle. Tää metsämansikka valkosuklaapuuro on ihan superhyvä. Mä postasin tästä videon reseptivinkin TikTokkiin, niin jos kiinnostaa, niin voi käydä kattoo sieltä. Tää on oikeesti ihan superhyvä. Tässä on vegaanista proteiinijauhetta, joka on vaniljan makusta ja sitten kuivattuja metsämansikoita. Ja sitten sellaisia mansikka valkosuklaa juttuja, jotka on myös vegaanisia. Ja sit pitää laittaa kansi päälle, muuten menettää 30% kaikista kaasusta tai lämmöstä. Niin. Anton. Upsis. Mä syön nyt lounaaksi nuudeleita, samoja nuudeleita, mitä mä oon syönyt nyt koko viikon. Ja tuun syömään loppureissu, mutta nämä maistuu vielä ihan hyviltä. Me herättiin, niin oli ihan sairaan sateista. Satoi tosi paljon niin kuin jostain kello 5 lähtien, joten me päätettiin kollektiivisesti, että pidetään niin kuin sellainen toinen välipäivä tänään, ettei vaelleta ollenkaan, koska kaikki kamat olisi kastunut ja meillä on niin kuin vielä 2 päivää jäljellä, joten me ajateltiin, että me ei huiputeta sitten parrasta. Varmaan olisi muutenkin aika vaarallista, jos kivet on liukkaita, joten huomenna me mennään hieman eri reittiä takas Mallalle päin. Mutta oli kyllä tosi mukavaa ihan vaan chillata tää päivä kavereitten kanssa jutella ja naureskella yhdessä. Ehkä tänne vielä täytyy palata huiputtaa sitten parras vaikka ruska-aikaa sitten myöhemmin. Kyllä se vähän jäi silleen vaivaamaan, ettei sitä voi nyt tehdä tällä reissulla, mutta ehkä jotain pitää säästää ensi kerraksi. Mä vielä laitan vähän huulirasvaa, koska mun huulet on edelleen tosi rohtuneet, kun ne palo. Ja myös tää tuuli aiheuttaa tosi paljon huulten kuivumista. Mutta muuten iltatoimet on niinku tehty, joten palataan huomenna. Huomenta tää sää oli onneksi parantunut tosi paljon yön aikana. Yöllä ei satanut ollenkaan. Mutta tää teltan ympäristö oli silti ihan märkä aamulla, kun mä heräsin. Mutta se ei nyt haitannut meitä yhtään, koska tänään oli lähdettävä täältä pois. Mä taas keitin aamukahvin itselleni ja sit samalla tein ton aamupuuron. Tänään oli taas banaanibiskoff-puuroa. Tein mun aamutoimet ja purin tän teltan. Tää teltta on tosi helppo laittaa kasaan yksin, kun tää on niin pieni. Nämä pojat nukkui kaikki samassa teltassa. Niillä oli tällainen iso perheteltta, mikä ei ehkä ollut ihan hirveän soveltuva tunturiin, mutta pärjättiin ihan hyvin sillä tää reissu. Antti, mitä sun kengille kävi? Suossa vähän kastu. Ja näille mun toiselle kengille, niin mä yritin mennä ton kiven päälle eilen illalla syömään mun ruokaa, mutta sit mä tipahin veteen. Niin
Nyt on tämmöiset muovipussit. Sitten Anton oli onnistunut kastelemaan sen kengät eilen, kuten näkyi siinä videolla. Ja itse asiassa aika hauskaa, koska pian ton joen ylityksen jälkeen, mikä tehtiin äsken, niin Anton liukastui uudestaan tonne veteen ja kengät kastuu vielä enemmän. Ja tää on itse asiassa ihan pieni vinkki, että jos kengät kastuu vaelluksella ja on vielä käveltävää takaisin, niin kannattaa laittaa muovipussit sukkien ympärille, niin sukat ei kastu. Mäkin pärjäsin silleen hyvin viime kesän, kun me käytiin haltilla ja kun mun kengät kastui Vuomakasjoen ylityksessä, kun siinä oli silta hajonnut. Me siinä pakkaatiin kaikki tavarat rinkkoihin ja lähdettiin jatkamaan meidän matkaa. Meillä oli aika pitkä matka tänään, koska ajateltiin, että mentäisiin puoleen väliin noin tätä Peltsanlaaksoa ja Mallan parkkipaikkaa. Me ollaan jo melkein puolesvälissä. Oikeesti? Joo. Noniin, ei oo paha edes. Joku oli löytänyt tällaisen tosi ison poronsarven ja laittanut sen kivien väliin. Rajapyykki on ehkä 2 kilsan päässä. Tänään alkoi jo tuntua siltä, että jalat painaa tosi paljon, joten syötiin paljon välipaloja samalla kun käveltiin tonne Mallalle päin. Tässä kohtaa, kun Malla rupesi näkyä, niin me päätettiin lennosta, että me jatketaan suoraan Mallaa parkkipaikalle, vaikka olisi ihan yö, kun me saavutaan sinne. Tässä kohtaa oli vielä ihan hyvä fiilis, kunnes sitten tultiin rinnettä alas ja siellä oli ihan hirveä suo ja siitä ei päässyt oikeasti yhtään ympäri, että se oli joka paikka oli ihan märkää. Ja siinä kohtaa oikeasti ei ollut enää mitään tehtävissä, eli kengät kastu, mutta onneksi tänään oli reissun viimeinen päivä. Me käveltiin niin kuin tässä kohtaa Norjan puolta takaisin Mallalle päin ja tää oli oikeasti ihan kivan näköinen. Täällä oli tosi hyvät polut ja tässä pidettiinkin vähän taukoa tämän joen ylityksen jälkeen. Me tehtiin myös vähän lounasta ja tuuletettiin jalkoja ja kenkiä, kun ne oli kastunut tosi pahasti tällä reissulla. Me saavuttiin vihdoinkin Mallan puolelle. Tuntui siltä, että me ollaan kävelty aivan ikuisuuden ja tää oli kestänyt ihan hirveän kauan tää reissu. Ja vielä olikin sitten yli 12 kilometriä jäljellä, joten tää oli oikeasti todella rankka päivä. Tää Mallan puoli oli myös sellaista tosi kumpareista. Eli ensin noustiin tosi paljon ja sitten laskettiin ja sitten taas noustiin, joten tää tuntui erityisen raskaalta lopuksi. Me taas ylitettiin tää sama puro, mitä pitkin me tultiin toiseen suuntaan ja pysäyttiin kitsiputoukselle tekemään päivällistä. Tää oli kyllä niin ihanaa. Tää kitsiputous on tosi hienon näköinen ja oli niin ihana syödä lämmintä ruokaa. Tää oli kyllä ehkä yksi parhaimmista paikoista, missä me oltiin syöty tällä reissulla. Kello alkoi olla tässä kohtaa jo vähän yli 12 ja me käveltiin tässä keskiyön auringossa tuohon Mallan parkkipaikalle ja tuntui, että toi parkkipaikalle pääsy kesti aivan ikuisuuden. Mä olin niin poikki tässä kohtaa. Mutta joka tapauksessa tässä nyt näkyy tämän viimeisen päivän statsit. Tässä oli tää reitti kokonaisuudessa ja sitten askeleet. Ja tänään tuli 46 000 askelta, joka oli eniten mitä mä oon ikinä kävellyt yhden päivän aikana vaelluksella. Mutta joo, mä lopettelen nyt tämän videon tähän. Kiitos tosi paljon, jos katsoit tänne asti ja nähdään seuraavalla videolla Urho Kekkosen kansallispuiston vaellusvlogissa. Mä päätin myös, että mä lisään tähän videon lopuksi vielä tämän reitin, mitä pitkin me käveltiin toi koko reitti, koska mä en ole vielä keksinyt mitään parempaa tapaa näyttää näitä reittejä.